Leila White, From Start to Finish, Finlectura. Tuli, tuuli, tulli. Tapan, tapaan. Mato, matto. Minä valitan hänestä. Minä välitän hänestä. Minä näin hänet. Minä nain hänet. Tuo, työ. Tuhma, tyhmä. Banaani, televisio, tomaatti, museo. Musiikki. Paraati. Tupakka. Prosentti. Minä rakastan sinua. Mitä kello on? Mitä kuuluu? Aakkoset. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. Kaksois V. X. Y. Z. Ruotsalainen O. Ä. Ö. Ja nimi on? Arnaud Dupireur. Anteeksi? Arnaud Dupireur. Miten se kirjoitetaan? Etunimi A. R. N. A. U. D. Ja sukunimi D. U. P. I. E. R. E. U. X. Hei, minä olen Kyösti. Anteeksi? Kyösti. K-Y-Ö-S-T-I. Ahaa, Kyösti. Hei Kyösti, minä olen Xing Chen. A. Kallis maa. O. Oletko Roope? U. Ulkona tuulee. Ää. Minä tykkään tästä. Ö. Sinäkö insinööri? Y. Hyvä tekosyy. E. Anteeksi, en tiedä. I. Iso viini, kiitos. Voi, hän sanoi. Äiti on Australiassa. Rakkaus on sokea. Hyi, kuinka kauheaa. Koska olen köyhä, olen työssä öisinkin. Kuka nukkuu? Halpaa soppaa. 100 vuotta. Tulen kello 4. Kummallinen mies. Minne menet, Anna? Herra Harri Jurva. Tässä on Pasin passi. Hän lähtee heti. Juoko Jaana kaljaa?
Vanha vitsi. En siedä tätä. Helsinki on kaupunki. Asun Helsingissä. Geologia. Grilli. Banaani. Bussi. Baari. Filmi. Filosofia. Faksi. C-vitamiini. Coca-Cola. Pizza. Taksi. Nolla. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Ensimmäinen. Toinen. Kolmas. Neljäs. Viides. Kuudes. Seitsemäs. Kahdeksas. Yhdeksäs. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Viikon päivät. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Kuukaudet. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, kesäkuu, heinäkuu, elokuu, syyskuu, lokakuu, marraskuu, joulukuu. Kappale 1. Hei, mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Hei, mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Entä sinulle? Ihan hyvää, kiitos. Moi, miten menee? Ihan hyvin, kiitos. Näkemiin. Hauskaa päivää. Kiitos samoin. Hei hei. Hauskaa viikonloppua. Kiitos, sitä samaa. Nähdään. Hei hei. Voi hyvin. Sinä myös. Moi moi. Moi moi, nähdään ensi viikolla. Joo, nähdään maanantaina. Ole hyvä. Kiitos. Ei kestä. Olkaa hyvä. Kiitos. Ei kestä. Saanko kysyä jotakin? Ole hyvä. Voi anteeksi. Ei se mitään. Kappale 2. Hei, minä olen Mirja. Hauska tavata. Hei, minä olen Mary. Tässä on Anu. Hei, minä olen Peter. Tässä on ystäväni John. Hei, hauska tavata. Minä olen Minna. Saanko esitellä professori Smith, tohtori Salonen? Hauska tavata. Kuka tuo mies on?
Hän on professori Smith. Kuka tuo nainen on? Hän on hyvä ystäväni Leena. No hei, kuka sinä olet? Minä olen Viljami. Kuinka vanha sinä olet? 5 vuotta. Olen Kaisa, olen opiskelija. Minä olen Sirpa, olen opettaja, olen työssä yliopistossa. Kuka sä oot? Mä oon Viljami. Tää on meidän kissa. Oi, mikä sen nimi on? Santtu. Voi, kis.